Auvinen lähtee tämän kiekon perään. Mikko Laine on sitä mieltä, että voisi käydä vaikka taklaamassa. Ai että mitä huono peli tulee. Auvisen aivan kaamea pelaaminen ja tolppaan ampuu Karvonen. Mitä mahtaa Henri Auvinen tehdä? Kuitenkin ainakin jollain mittarilla liigapelaajasta kyse. Nyt on paikka ja eiköhän sitten paina Tuto ohi. Kiekosta seuraava paikka. Nyt on erittäin vahva vaihto. Tuton kakkoskentältä. Tuohilampi lähtee tukemaan loistava kääntö maalin eteen ja pääse on siinä. Tuto siirtyy tässä pelissä 1-0 johtoon. Se on wingman Rutanen, joka viimeistelee maalin edestä. Rutanen on kova poika viimeistelemään, mutta tänään se tapahtuu nyt sitten myös jääkiekkokaukalon puolella. Erittäin vahva vaihto, siinä haisi maali ilmassa jo pidemmän aikaa. Siinä käytiin kertaalla jo tolpassa. Raissi Tuohilampi kiertää loistavasti. On erittäin kaunis kääntö, minkä Tuohilampi tässä tarjoilee. Ja maalin tekijänä Aleksi Rutanen. Kauden viides osuma Rutaselle. Tuohilampi saa tuon ehdottomasti ansaitsemansa syöttöpisteen. Ja sitten kakkossyöttö, se arvotaan sitten jonkun nimiin. Kohta puoli se kuullaan, kun rajaliini Tomppasen baritonillaan tuolta ilmoille kuuluttaa. Lokans. Nyt olisi Mikko Kokkonen lähdössä nostamaan hyökkäystä. Häkkipää tulee hyvin alueelle, sen jälkeen heitto keskustaa ja siitä tulee paikka! Nyt on Rasmus Rinteeltä hyvä pelin luku. Näin aloituksen jälkeen Robert Lokans lähtee vääntämään Tuohilammen kanssa, vääntääkin ihan hyvin. Kiekko on siinä keskustassa ja nyt tulee kyllä Heiskaselle sitten tontteja tähän ensimmäiseen 9 minuuttiin enemmän kuin tarpeeksi. Erittäin seksikäs jatko tulee Puljaiselta. Hannu Kuru pääsee tähän kiekkoon kiinni, hakee viivan kautta sitten kavereita mukaansa. Erittäin hyvä levitys Keinänen! Ai, kun se tulee hyvällä miinalla, mutta ei pääse sitten kuitenkaan plittaamaan. Juho Virtanen tulee sisään alueelle, syöttö toiseen aaltoon. Puljaisen kautta kiekko Kalle Valtolalle viivaan. Valtola siirto Keinäselle. Keinänen! Irtokiekko tulee! Ai, kun on fiksu idea Juusalalta! Se on sitten enää senteistä kiinni. Kiekko tutomaalin takana. Olli-Pekka Heinimäki menee tähän ja Venä lähtee Ulvilalainen kaikessa rauhassa nostamaan. Hyvä kova syöttö oikealle. Markus Nurmi sisään alueelle. Heitto keskustaa. Ahahahai! Siis se menee sinne ja en tiedä pääseekö siihen jopa Karvonen väliin. Ainakin tuuletussa sen mukaan, että siinä murtuu Karvoselta nenäsolisluun ja molemmat olkapäät. Kunhan tonne päätyy rytkähtää. Se on joko Markus Nurmen ensimmäinen maali Mestiksessä, taikka sitten se on Karvosen maali. Hyvin erikoinen pomppu ja sinne se helättää. Tuto siirtyy nyt tosi halvalla maalilla 2-0 johtaa, mutta ei se mitään haittaa. Kyllä me kaikki vastaan otetaan, mitä Antti Leskinen päättää meille lahjoittaa. Se on siinä ja siinä. En tiedä mistä se suuntaansa muuttaa. Karvonen tai Markus Nurmi maalin tekijänä joka tapauksessa. Virtanen pitää edelleen kiekkoa siirtää sen viivaan. Samu Suominen. Hyvä idea ja itse asiassa ihan hyvä ratkaisu kaikkinensa. Damir Galin iskee kiinni Juuselaa. Juusela sassuttelee, ampuu sen jälkeen loistavan ranteen kohti hanska yläkulmaa. Hädin tuskin Antti Leskinen tästä selviää. Pitää saada smaila pois jalkojen välistä, sillä LM Sportilla tulee nyt ihan hyvällä jalalla. Kääntömaalin eteen Juuselaa siellä. Pelaa huonosti Janne Katosalmi. Jälleen todella hyvä reaktio tulee. Hämäläinen tulee, hyvä aloitusvoitto, tulee erinomainen torjunta myös Rasmus Rinteeltä ja lopulta kiekko sinne hyvinkääläismaalivahdin suojuksiin. Hyvin on Rinne pelannut, nyt annetaan aika kauan siinä myös luopata. Tuto siirtää kiekon sinne IPK maalin taakse. Mikko Kokkonen, nyt tulee paha menetys ja siinä on sitten todella lähellä Tutolilan kolmas maali. Nyt tuli sitten nuorelta pojalta. Pelaajalta jalat alta, ei missään nimessä syytä jäähyy. Keinänen riistää, pelaa fiksusti, pälve vetää aivan vammaisesti tämän tilanteen. Tossa ei ole järjen himentäkään, ja ai että kun tulee loistavasti tähän. Viime hetkellä Ville Leskinen pelastaa varman maalin, nyt ampuu Tuohilampi. Lokans, kiekko tulee keskialueelle, nyt on hyvin lähellä, ettei siitä tilanne kostaudu. Vasemmalta tulee Samu Suominen sisään, jättää toiseen aaltoon. Elias Karvonen, loistava peli! Aivan loistavasti pelattu hyökkäys! Karvonen levittää! Rutanen painaa alapatjaa, se läpsähtää ja vähän Rudinilla toinen maali. Rutasenilla toinen maali syntyy täteen ja se on sitten kyllä seksikäs hyökkäys kaikkinensa. Se lähtee aikamoisen hölmöilyn myötään. Siinä oikein tiedä, mitä mahtaa touhuta puolustajista Lauri Heinonen. Hän on nähdäkseni menossa vaihtoon. Sen jälkeen se kääntyy 3-2. Samu Suomiselta jättösyöttö, Karvosen levitys ja Rutanen viimeistelee. Ei se mikään Ovetskinimainen plintti ole, mikä sitä lähtee, mutta se on riittävä. Hyvä, se menee maalia kohti, läpsähtää sinne alanahkaa ja Rutasen illan toinen syntyy täten.
ja puolustaa uudelleen Leskinen kiekossa. On nyt lähtee sitten Aatu Hämäläinen, se on ihan täysi vahinko. Joten Rinne lähtee maalitaan, 4-3 tulossa Tutolle. Ihan täysi vahinko, jos ei Virkki paina tänne kiekko. Peti Keinänen, Vilenius! Loistava laukaus, tila on vähän, mutta hyvän kudin se siitä aikaiseksi saa. 3 maalia iskee. Suominen kävelee vapaasti ja painaa kiekon verkkoon. Nyt aukeaa tilaa ja ei ole kaukana sitten enää se hetki, että Antti Leskinen liputtaa itsensä pihalla. Keinen maali ja nyt missään nimessä voi Leskisen piikkiin laittaa. Kyllähän niin yksin on. Nyt on prosentti 88,9 ja jos tollasen lauman takana pelaa, niin sehän on suurin piirtein sama kuin pelaisi Espoon Unitedin takana 99 torjunta prosentti. Aivan kaamea, miten sieltä tilaa aukeaa. Samu Suominen kuitenkin käyttää sen tilan hyvin hyödyksensä. Kauden 3. maali, illan 2. piste ja aika tähän maala olemaan pikkuhiljaa paketissa. Tyly on tutohimassaan, ei siitä mihinkään pääse. Erittäin suuri tasoero näiden joukkueiden välillä, vaikka liigalainoja on myös IPK:lla riveissään ihan reilusti, mutta se, että onko sitten välttämättä ihan kaikki näistä äijistä, tai oikeastaan välttämättä yksikään näistä äijistä ihan liigatason pelaaja, mitä tuolla lainalla on, niin sitä. Aatu Hämäläinen puolustaa tässä hyvin. Juusala kiekko ottaa taklauksen vastaan. Aatu Hämäläinen. Vilenius. Taustoissa jatkuvasti tilaa. Nyt Vilenius ei lähde sinne pelaamaan. Leskinen puolustaa. Nyt Leskinen vähän nukahtaa. Vilenius! Ai kun se tulee kauniisti! Ja niin! Nyt muokaa tekemään jo pahaa. Mukaan sääliksi Antti Leskinen ottaa 2 torjuntaa. Ja huhhuh, mitä tekemistä. Ykkösketju siinä edessä kelkkaille. Pitäisi ottaa jengi reppuselkään, kun joukko on 4-0. Takeissa niin ei kiinnosta. Onhan Tuto tylyllä päällä, mutta on toi ihan kaamea toi tekeminen. Jos tästä pelistä kehtaa palkkaa nostaa, IPK ykköskenttäni aika kovaksi on leikki mennyt. Jasi käyttää aikalisänsä, sillä on minkäännäköistä merkitystä. Tuto joutuu ikipäivänä tätä kamppailua enää häviämään. Tomi Vilenius iskee tämän pelin 5-0 ja se on kauden 11. maali Ilves Kasvatille. 32. piste. 40. otteluun, joten ihan hyvin sinällään myös Villenyään Keuruulta kohti Iisalmea. 6 tehopistettä, joten ihan ok tahdilla on Robert Slokans pelannut. Nyt lähtee Tuto jalalla. Kaasson pelaa oikealla. Mikko Laine sisään. Laine, ai mitä tekee siinä nuori poika? Ai! Kaasson investi suran ensimmäinen maali. Mikko Laine tarjoilee ja nauha poika. Painaa väkisin läpi Tuomas Tolasesta ja nyt tuli kyllä sitten jälleen nuorelta Kokkoselta. Tuli vähän synkkä ratkaisu, mutta ei siinä mitään. Hän on 16-vuotias pelaaja, se pitää antaa anteeksi. Otti vähän itseltänsä Kokkonen siinä vauhdin pois. Näin Laine menee heittämällä ohi ja loistava kääntö aivan sinne veskarin syliin. Jere Karlsson, mestisuuran ensimmäinen maali. Laitusvoitto, Auinen! Pääsee lataamaan, Rasmus Rinteen torjunta on hyvä. Pälve pelaa kiekon päätyyn. Nyt on vähän tällainen orastava pyöritys jopa IPK:lla. Ja todella ei se sitä kyllä enää kiinni ota. Se on hyvä puolen maalin korkuinen laukaus, mikä sitten Juho Virtaselta lähtee. Kauden 8. maali 20. piste, joten puolipinnan verpelitahdilla IPK Kasvatti tänään tai tällä kaudella on vedellyt. Erittäin hyvä on myös kultakypärä Aatu Hämäläisen tarjoilu, se on 20. syöttöpiste ja näin Rinteen nollapeli, se suoraan kuin sokeri kahvikuppiin ja 6-1 taululla. Tehotilaston kannalta tietenkin ihan hyvä osuma. Juho Virtanen siis maalin tekijänä ja ainakin Aatu Hämäläinen tähän syöttäjäksi merkitään. Putkonen kääntää maalin taakse, Kaasson katosalmi sinne, Erkin pikkuväli tulee tästä hyvin voittajana. Ja kiekko Elias Karvaselle. Varsu on vastassa, rytmin muutoksella Karvonen pääsisi ehkä pujahtamaan, syöttö on hyvä, Miksa Laine. Heittää ensimmäisen vipun, heittää toisen, tulee edelleen Laine, jäi. Tuleeko jopa pilkku, kyllä tulee. Joten Mikko Laineelle lupa annetaan. Vastassa Tuomas Tolonen aivan yksi ja lysti pelin kannalta, tekeekö maalin vai ei, mutta lämäriä odotan.
Lämäri odotan, sitä ei nähdä, läheltä! Hyvä torjunta, Tolon ei haukkaa. Eikä sinne kyllä mitään liian isoa harhautustakaan tule, mutta Tolon ei haukkaa siihen yhtään, pitää kädet edessä ja torjuu tämän. Vasemmalta putkona ampuu Lämärillä, Rinne torjuu ja Tuhilampi siivoaa. Siitä on Auvinen itsensä pihalle ja ei se tukku 4-1 sitten omiin. Mikko Laineen laukoo itse! Hyvä torjunta, en tiedä mitä Auvinen mahtoi siinä miettiä. Ei varsinaisesti ihan kaikesta huolu se, että hän on nimenomaan yksi näistä liikalainoista. Nyt ottaa Putkonen hyvän, erittäin hyvän käännön ja siihen ottaa sitten Rasmus Rinne vieläkin paremman torjunnan hetken. Ei tämä kolmas erä ole kyllä meille jääkiekon ystäville enää tarjoillut yhtään mitään. Se nyt on tietenkin oikeastaan enemmän sääntö kuin poikkeus, että jos toinen joukkopeliä johtaa kahden erän jälkeen 5-0, niin ei siinä silloin enää intensiteetti tietenkään sillä tasolla pysy, mitä tasaisessa pelissä olisi, mutta oho! Samu Suominen painaa aika järkevää kierteeseen sinne. Hanska yläseen ja ei Tolonen tiedä mitä siinä tapahtuu, mutta olen aivan varma, että yksi pelaaja kentällä ihmettelee vielä enemmän mitä siinä tapahtuu. Hän on Forssasta, hän on Samu Suominen, autokeitaan pihalla kasvanut nuori puolustaja painailla toisen osumansa ja ei se sen vaikeampaa ole. Nuori puolustaja tuplaa tämän kauden maalimääränsä ja ihan perusilta 2+1. Oli paikamoinen lonkkapaja, minkä se sitten viivan päältä toimittaa ja Tolonen kauhoo tässä tyhjää 7-1. Vielä kertaalleen kiekko nostetaan sinne IPK päätyyn. Henri Auvinen menee paineen alta tätä hakemaan. Vielä olisi 10 sekuntia aikaa. Kertaalleen Putkaselle. Auvinen lähtee tähän mukaan. Putkonen tulee alueelle, mutta ei sieltä löydy. Ei sieltä tule mitään muuta kuin Otamendi vastaan, joka katkoo tämän ja Tuuto voittaa tämän kamppailun lukemin 7-1. Rasmus Rinne, 2 peliä, 2 voittoa. Tänään erinomainen kliininen näytös varsinkin tietenkin kenttäpelaajiston lisäksi. Et Tuto maalivahti Rasmus Rinteeltä. 7-1, Tuto nousee aivan siihen sarjakärjen tuntumaan. Ja me kyllä tällä hetkellä kieltämättä aika hyvältä näyttää.